Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Viime kerralla tarkasteltiin tietotekniikan varhaishistoriaa aina 1600-luvulle asti. Tässä vaiheessa laskentalaitteet alkoivat muuttua vähitellen mekaanisiksi. Hienomekaniikan kehitystä veti eteenpäin halu rakentaa yhä tarkempia kelloja, ja erityisesti merenkulussa tarvittiin tarkkoja ja olosuhteet kestäviä koneistoja. Tämä hammasrattaisiin perustuvien koneistojen kehitys mahdollisti sen, että Saksan Tyvingenissä toiminut Wilhelm Schickard rakensi ensimmäisen tunnetun mekaanisen laskukoneen 1620-luvulla. Hän otaksuttavasti toimitti sen ystävälleen astronomi Johannes Keplerille, mutta se ja mahdolliset muut sikartin rakentamat koneet eivät ole säilyneet, eikä niistä ole jäljellä kuin mainintoja heidän kirjeenvaihdossaan sekä yksi sikartin piirtämä karkea hahmotelma, joka löydettiin Keplerin papereiden joukosta vasta 1950-luvulla. Tämän vuoksi kunnia ensimmäisestä mekaanisesta laskukoneesta usein annetaan parikymmentä vuotta myöhemmin tehdylle laitteelle. Sen keksijä oli 18-vuotias Blaise Pascal, joka kehitti yhteen- ja vähennyslaskuja suorittavan laitteen Paskalainen auttaakseen isänsä verojen laskemisessa. Tarkastellaanpa lähemmin Paskalainia ja sen toimintaa. Laitteen alalaidassa on kuusi ratasta, joihin on merkitty numeroita, ja ylalaidassa on kuusi aukkoa, joissa näkyy numeroita. Rattaita kääntämällä laitteeseen voidaan syöttää lukuja, jotka summataan aikaisempaan tulokseen. Summa on luettavissa laitteen yläosassa olevista ruuduista. Laitetta on yksinkertainen käyttää. Alalaidan rattaita käännetään puikolla, kuten vanhanaikaisen puhelimen valintalevyä, mikä lisää näin syötetyn luvun ylälaidassa näkyvään lukuun. Nollaus tehdään syöttämällä ensin luku 999999 ja lisäämällä siihen luku 1, mikä tuloksena on rivi nollia, koska tulos vuotaa esitysalueen yli. Vähennyslaskujen suorittaminen on hieman mutkikkaampaa, koska laitteen rattaat pyörivät vain yhteen suuntaan, eli ne sallivat vain yhteen laskun. Tämän vuoksi vähennyslasku täytyy suorittaa ikään kuin summaamalla negatiivisia lukuja. Negatiivisten lukujen esittämiseen käytetään niin sanottua yhdeksän komplementtia, joka muodostetaan korvaamalla negatiivisen luvun jokainen numero luvulla, joka saadaan vähentämällä alkuperäinen numero yhdeksästä. Siis luvun

Väännöslasku vaatii myös näytön muokkausta siten, että numeroruutujen yläpuolella oleva levy liuutetaan alaspäin, mikä paljastaa toisen numeronäytön ja peittää alkuperäisen. Paskalain oli ainoa toimiva laskin 1600-luvulla. Laitteelle löytyi myös nopeasti erilaisia käyttökohteita. Sitä käytettiin navigaation, kirjanpidon ja verotuksen apuna sekä sen avulla tutkittiin mekaniikkaa ja planeettojen liikkeitä. Muiden muassa myös Gottfried Wilhelm Leibniz halusi kehittää Paskalainia eteenpäin ja alkoi laatia omaa laskukonettaan, joka pystyisi suorittamaan myös kertolaskuja. 40 vuotta kestäneen kehitystyön tuloksena oli vain kaksi laskukonetta, joiden toiminta ei ollut aina varmaa. Kehitystyö ei silti ollut hermätöntä, sillä sen aikana Leibniz keksi useita mekaanisia osia, joita sitten hyödynnettiin myöhemmissä laskukoneissa. Laskukoneet siis kehittyivät hitaasti. Ensimmäiset kaupallisesti myytävät ja toimistokäyttöä kestävät laitteet, aritmometrit, tulivat markkinoille vasta vuonna 1851. Mekaaniset laskukoneet pysyvät käytössä aina 1970-luvulle saakka, jolloin elektroniset laskimet viimein syrjäyttivät ne. Vaikka nämä mekaaniset laskukoneet muistuttavat meidän tuntemiamme laskimia, niiden laskenta on muistitonta. Niissä ei voi tallettaa mitään välituloksia, vaan ne laskevat vain lopputuloksen. Ne eivät myöskään ole ohjelmoitavia, vaan laskennassa tarvitaan käyttäjän manuaalisia operaatioita. Esimerkiksi välitulokset on kirjattava käsin ylös ja ne on myöhemmin syötettävä käsin takaisin. Koska teknologia oli mekaanista eikä elektronista, se rajoitti suuresti sitä, kuinka monimutkaiseksi mekanismit pystyivät kasvamaan. Mitä suurempi ja mutkikkaampi mekanismi, sitä enemmän sen osat joutuivat fyysiseen rasitukseen ja sitä helpommin ne saattavat rikkoutua. Mekaniset laskukoneet ovat kuitenkin merkittävä virstanpylväs, sillä tässä vaiheessa olemme saaneet siirrettyä laskenta tapahtuman eli tiedon käsittelyn ihmisen ulkopuolelle. Ihminen joutuu yhä hoitamaan tiedon muistamisen itse. Seuraavaksi se täytyy saada koneen tehtäväksi. Muistettomuuden ongelmaan löytyi 1800-luvulla mekaaninen ratkaisu. Jo vuonna 1801 Joseph Maria Jacquard oli keksinyt, kuinka kannasteollisuuden kunontamalleja voitiin tallentaa reikäkorteille tai reikanauhoille. Näissä paperikorteissa tai nauhoissa olevat reijät ohjasivat laitteen loimia niin, että tuloksena syntyi halutulla tavalla kuvioitua kangasta. Reikäkorttien mahdollisuudet laskennanapuna oivallettiin 1800-luvun loppupuolella, ja niiden niissä pidetään Herman Holleritia. Hollerithin keksinnön taustalla oli Yhdysvalloissa joko kymmenes vuosi suoritettava väestönlaskenta. Väestönlaskijat kiersivät tuolloin kaikissa talouksissa ja kirsivat ylös taloudessa asustavien ihmisten nimet, syntymäajan, kotipaikan ja muuta tietoa. Näin kerätyt tiedot työstettiin lopulliseksi väestönlaskennan tulokseksi. Tämä vaatii tietysti paljon laskentaa, joka suoritettiin pääasiassa ihmisvoimin laskukoneita apuna käyttäen. Vuoden 1880 laskennan valmistuminen kesti kahdeksan vuotta, ja uhkana oli, että seuraava väestönlaskenta kestäisi vielä kauemmin ja valmistuisi vasta, kun sitä seuraava laskenta olisi jo alkanut. Tämän vuoksi haettiin uusia menetelmiä laskennan avuksi. Hollerit esitti, että laskennan apuna käytettäisiin reikäkortteja. Nyt kustakin henkilöstä kerätyt tiedot lyötäisiin reiksi korteille seuraavasti. Kortissa on 288 mahdollista reijän paikkaa. Kortin oikea alakulma on leikattu 15, jotta tiedetään kortin oikea suunta. Kortti on jaettu kenttiin, joista kukin tallentaa henkilöstä tiettyä tietoa. Käydäänpä läpi niistä muutama. Kortin vasemmassa reunassa on numero koodattuna väestönlaskennan alue. Kortin neljännessä kentässä on henkilön sukupuoli. Kortin viidennessä kentässä on henkilön viisivuotisikäryhmä 0-4, 5-9, 10-14 ja niin edelleen. Tätä täydentää uudennen kentän numero. Jos henkilö on esimerkiksi 53-vuotias, hänen viisivuotisikäryhmäksi tulee 50 ja tarkennusnumeroksi 3. Kortin seitsemäs kenttä, kertoo henkilön sivilisäädyn naimaton naimisissa leski eronnut. Kortin kentät 10 ja 11 yhdessä sisältävät henkilön syntymäpaikan. Niistä muodostuu kaksikirjaimisia lyhenteitä, kuten AG, joka tarkoittaa Connecticutin osavaltiota, tai KA, joka tarkoittaa Saksaa. Reityksen jälkeen kortit kootaan nipuksi, joka syötetään lukulaitteen läpi, Lukulaitte tunnistaa reijät ja muuntaa ne mekaanisen laskukoneen syötteeksi. Nyt ei siis enää tarvita ihmislaskia syöttämään tietoa, vaan se siirtyy suoraan tästä reikäkorttimuistista laskentaa tekevälle laitteelle. Uusi menetelmä olikin täysi menestys ja vuoden 1890 laskenta valmistui yhdessä vuodessa. Ollerin perustama yritys jatkoi reikäkorttiteknologian kehitystä samalla, kun niiden käyttö yleistyi ympäri maailmaa. Yritys yhdistyi muiden laskentaan keskittyneiden yritysten kanssa, ja vuonna 1924 sen nimeksi tuli International Business Machines, eli lyömin IBM. Rekordit pysyivät aktiivikäytössä aina 1960-luvulle saakka, minkä jälkeen magneettinen media alkoi viedä niiden johtoasemaa, kunnes 1980-luvun alkupuolella reikakortit olivat lähes kadonneet. Rekakortti oli suuri parannus aikaisempaan, sillä nyt tietoa voitiin tallettaa koneellisesti käsiteltävässä muodossa. Vaikka meillä on nyt kasassa osat, jotka suorittavat laskentaa ja hoitavat tiedon syötön, näitä laitteita ei kuitenkaan vielä voi kutsua tietokoneeksi, sillä niistä puuttuu yksi tärkeä ominaisuus. Menetelmä, jolla kontrolloida laskennan suoritusta, eli ohjelma. Laskennassa tarvittiin usein apuna valmiita taulukoita, joista voitiin katsoa esimerkiksi logaritmeille oikeat arvot. Nämä taulukot kuitenkin laskettiin käsin ja ladottiin painatusta varten myös käsin, joten jokaisessa työvaiheessa oli mahdollista tapahtua virheitä. Ja näiden virheiden seuraukset saattoivat olla kohtalokkaita. Englantilainen matemaatikko ja insinööri Charles Babbage pohti taulukoiden laatimista luotettavasti. Hän päätyi esittämään ajatuksen, että olisi mahdollista rakentaa mekaaninen koneisto, joka tekisi kaikki operaatiot ilman ihmisen apua ja ilman inhimillisiä virheitä. Babbage laati suunnitelman laitteistoksi, jota hän kutsui nimellä Difference Engine, eli differenssikone. Suunnitelma sai hyvän vastaanoton ja Babbage sai rahoituksen laitteen rakentamiseksi. Kaikki olisi mennyt hyvin, jos Pavic olisi ollut käytännönläheisempi ja pienyt hankkeen kunniakkaasti loppuun. Sen sijaan kesken kaiken hän oivalsi, että differenssikone oli rajoittunut käyttötavoiltaan. Jokaista eri taulukkoa varten täytyisi rakentaa uusi kone. Mitäpä jos olisi olemassa vain yksi fyysinen kone, jonka toiminnallisuutta voitaisiin muuttaa antamalla syötteeksi uudet toimintaohjeet? Nykytermein sanottuna Babbage oivalsi, että koneen toimintaa suorittava ohjelma voitaisiin ladata datan tavoin laitteistoon, mikä vihdoin täyttäisi kaikki tietokoneen kriteerit. Babbage antoi tälle uudelle keksinnölle nimen Analytical Engine eli analyyttinen kone. Ja Menetti täysin kiinnostuksensa rajoittuneen, mutta käytännöllisen differenssikoneen kehittämiseen. Rahoittajat eivät tietysti katsoneet tätä mielenmuutosta tyytyväisinä. He halusivat toimivan käytännön laitteen, ei mitään kuvitelmia. Niinpä Babits menetti rahoituksen ja joutui tulevat vuodet jatkamaan työtä analyyttisen koneen parissa omin varoin ja avoin. Hän ei ollut aivan yksin, sillä hänen tuttava piirinsä kuului lahjakas loogikko ja matemaatikko Anna Lavleis. Tämä laati vuonna 1843 käännöksen italialaisen matemaatikon Luigi Manabrean artikkelista, joka käsitteli Babicin analyyttistä konetta. Käännöksen lisäksi Lavleis lisäsi julkaisun omia huomautuksiaan ja kommenttejaan, jotka olivat kolme kertaa alkuperäistä tekstiä pitempiä. Ne selittivät koneen toimintaa ja käyttötapoja. Lovelace ymmärsi analyyttisen koneen mahdollisuudet jopa Babbagea paremmin. Kun Babbage ajatteli konensa olevan tarkoitettu pelkästään numeroiden käsittelyyn, Lovelace ymmärsi, että numerot voivat esittää muita asioita, kirjaimia, nuotteja, että numeroille voidaan määritellä symbolinen vastine. Anna Lovelacea voidaan siis pitää ensimmäisenä, joka hahmotteli, mitä tietokoneet ovat ja mitä niillä voidaan tehdä. Lavleisin lisäykset sisälsivät myös kommentin G, jossa hän esittää, miten analyyttinen kone voi generoida Bernoullin lukuja. Tämä on ensimmäinen julkaistu tietokoneohjelma, minkä vuoksi Lovelacea pidetään ensimmäisenä ohjelmoijana. Harmillista kyllä, Babbage ei saanut konettaan koskaan valmiiksi, eikä Lovelace päässyt ikinä kokeilemaan ohjelmointia käytännössä. Tuon aikaisella hienomekaniikalla koneen valmistus olisi ollut erittäin vaikeaa. Toimiva differenssikone rakennettiin pävitsin piirustusten pohjalta vasta vuonna 1991 ja sen tulostin vuonna 2000, mutta toistaiseksi kukaan ei ole koettanut kasata analyyttistä konetta. Se jääkin kuriositeetiksi, jonka arvo ymmärrettiin vasta paljon myöhemmin elektronisten tietokoneiden yleistyessä. Päivitsin kuoleman jälkeen analyttinen kone vaipui siis unohduksiin. Silti sen idea nousi esiin muutamaan kertaan seuraavan sadan vuoden aikana. Analyyttisen koneen idea palasi takaisin ensimmäisen kerran 1900-luvun alussa. Percy Ludgate oli irlantilainen amatööritieteilijä, joka suunnitteli historian toisen analyyttisen koneen. Ludgate työskenteli yksin eikä alun perin tiennyt konetta suunnitellessaan mitään Pävitsin aiemmasta laitteesta. Myöhemmin hän kirjoitti myös pävitsin koneesta ja vertaisi sitä omaan suunnitelmaansa. Ludgatein koneen uusia piirteitä olivat esimerkiksi alirutinit, joita kutsumalla ohjelmaa oli mahdollista tehdä lyhyemmäksi. Ludgatein rooli toisen analyyttisen koneen keksijänä pysyi pitkään piilossa ja se alkoi levitä yleisen tietoon vasta 1970-luvulla. Toisen kerran analyyttinen kone nousi esille ei enää pelkkänä suunnitelmana, vaan oikeana laitteena. Leonardo Torres y Quevedo teki uran insinöörinä ja matemaatikkona Espanjassa. Hän oli pioneeri muun muassa ilmalaivojen, köysiratavaunujen ja kaukosäätimien kehittelyssä. Tämän lisäksi häntä kiinnosti analogiset laskentalaitteet. Kun Pävitsin analyyttinen kone olisi toiminut hamasrattaiden avulla, Torresin vuonna 1914 rakentama laite osoitti, että se oli mahdollista toteuttaa myös sähkömekaanisten osien kanssa laitteen toinen versio vuodelta 1920 oli sähköinen aritmometri, joka käytti kirjoituskonetta komentojen syöttöön ja tulosten kirjoittamiseen. Vaikka Torresin laitteet olivat täysin toiminnallisia, Torres tai kukaan muu ei lähtenyt kaupallistamaan niitä, vaan nekin jäivät kuriositeeteeksi. Analyyttisen koneen kolmas tuleminen tapahtui toisen maailmansodan kynnyksellä. Sen takana oli yhdysvaltalainen Vannevar Bush, joka teki merkittävän tieteellisen uran monella taholla. Uransa alkuvaiheessa hän kehitteli laskentalaitteita eri tarpeisiin. 1930-luvulla hän kehitti Memex-konseptin, jossa mikrofilmiä käyttävä laite linkittäisi dokumentteja yhteen, aivan kuten nykyiset hyperlinkit linkittävät webdokumentteja toisiinsa. Toisen maailmansodan aikaan Bush koordinoi yhdysvaltalaisia tieteilijöitä, ja muun muassa käynnisti Manhattan-projektin, joka johti atomipommin kehittämiseen. MITissa Bushin opiskelija Claude Shannon esitteli vuonna 1937 hyväksytyssä lopputyössään, kuinka sähköisiä piirejä voitaisiin käyttää laskennan toteuttamiseen. Bush halusi kehittää ideasta laitteen nimeltä Rapid Analytical Machine eli RAM salakirjoitusten porkamista varten. Hän saikin sillä rahoituksen, mutta projekti ylitti sekä budjetin että määräajan, minkä lisäksi ram ei toiminut luotettavasti. RAM oli kuitenkin tärkeä askel elektronisten tietokoneiden suuntaan, joiden aika oli juuri alkamassa. Koko tämän mekaanisten laskentalaitteiden ajanjakson ajan laskennan tarve kasvoi jatkuvasti. Ja kun laitteet olivat tällä tasolla, mitä olemme nähneet, jäljelle vain yksi mahdollisuus toteuttaa sitä. Ihmislaskenta. Englanninkielen verbiä to compute on vaikea suomentaa täsmällisesti. Vaikka sanakirja ehdottaa käännökseksi laskea, to compute ei tarkoita laskemista matemaattisessa, vaan pikemminkin mekanistisessa mielessä. Suorittaa laskentaa lienee tarkin suomennos. Tätä laskentaa suoritti aina 1950-luvulle asti ihmiset kollektiivisesti ja kontrolloidusti laskentakeskuksissa, joita ylläpitivät valtiot, armeijat ja suuryritykset. Niinpä sana computer tarkoitti nimenomaan ihmislaskia aina siihen asti, kunnes elektroniset laskentalaitteet eli tietokoneet syrjäyttivät heidät ja computer vakiintui nykyiseen merkityksensä. Jos verbin to compute suomentaminen on hankalaa, ei sanan computer suomentaminen ollut yhtään sen helpompaa. 1940- ja 50-luvulla yleisimmin käytettiin sanoja matematiikkakone, Tietojen käsittelykone, elektronilaskin, elektroniaivot ja sähköaivot, mutta tietokone vakiintui viralliseksi käännökseksi 1960-luvun alussa. Sen ilmeinen innoite oli ruotsin kielen sana datamaskin, siis data niin kuin tieto ja machine niin kuin kone. Vaikka Ruotsissa termi on nyttemmin lyhentynyt muotoon dator, tietokone on säilyttänyt paikkansa Suomessa. Olemme nyt tämän historiallisen tarinan käännekohdassa. Laskentalaitteet, kuten monet muut teknologian alat, alkavat kehittyä nopeasti. Syynä tähän on toinen maailmansota, jonka tuloksena on muun muassa ilmailu, rakettiteknologia ja ydinvoima etenivät nopein askelin. Myös elektroniset laskentalaitteet eli tietokoneet ottivat jättiloikkia jo sodan aikana ja erityisesti sen jälkeen.